No se on Ville-Matti salibändivalmentaja.comista. Terve! Tässä videossa mä käyn läpi harjoitteen, minkä mä olen kehittänyt joskus vuosia sitten. Idea lähti siitä, että varmaan on nähnyt semmoinen suoraan syötöstä. Eli täältä lähtee kaveri juoksemaan ja ristikulmassa tulee syöttää suoraan syötöstä veto kohti maalia ja sen jälkeen lähtee toiselta puolelta ja täältä näyttää veto. Tylsä. Ei voi mitään. Kun sitä on tehnyt semmoisen puolen vuotta, niin huomasin, että hetkinen, että ehkä tässä voitaisiin jo tehdä jotain parempaa. Tää oli tosiaan niihin aikoihin, jolloin mä kuvittelen, että se on ainoa harjoite, mitä maailmassa on. Ja siis tää oli niin kuin, mä valmensin pitua varmaan tässä vaiheessa vielä. Eli 85. Ja ne oli niin kuin jotain C-junnia. Eli tästä on aikaa. Mutta se idea oli se, että mä halusin saada koko kentälle. Mä halusin saada koko kentän käyttöön ja samaa ideaa kuitenkin, että suoraan syötöstä veto, mutta löytää siihen haastetta vähän lisää. Tästä tuli itse asiassa ihan mielenkiintoinen. Se lähtee siitä, että meillä on jokaisessa kulmassa on jono. Ja jokaisessa jonossa on myös pallot. Ja täällä nostan tällä kaverilla, niin täältä lähdetään. Täällä lähtee ensin, niin tällä ei ole palloa. Katsotaan meneekö tää ihan tällä heti alkuunsa putkeen, nimittäin tässä on aika mielenkiintoinen. Tää voi mennä vähän pienemmin. Katsotaan. Eli sama idea kuin siinä aikaisemmassa, eli juoksulinja on tämä. Syöttö tulee täältä. Tässä kohtaa tämä syöttää siis ristiin. Tämä täältä näin. Tämä syöttää ristiin ja suoraan syötöstä veto. Syöttö tulee yleensäkin vähän takaa. Se on niinku se ensimmäinen asia. Heti syötön jälkeen niin täältä lähtee kaveri irti. Ja täältä tulee syöttö. Suoraan syötöstä veto. Saman tien syötön jälkeen lähdetään irti. Tuolta tulee syöttö. Suoraan syötöstä veto, ainakin pyritään siihen. Ja sen jälkeen täältä. Ja tuolta jonossa nyt ensimmäisenä oleva kaveri. Suoraan syötöstä veto. Ja sitten taas sama homma uudestaan, että siitä se lähtee pyörimään. Tää oli tosiaan tällainen ihmeellisyys siitä saatiin, että tässä on se hyvä, se pointti on just siitä, että lähdetään tästä yhdestä kohtaa ja sitten pysytään heti perässä. Että se on joka kerta toisella puolella kun liikutaan, niin toiselta puolelta tulee syöttö. Ja jommalta kummalta puolelta on syöttö lähtenyt aikaisemmin, niin sitten se on se toinen jono, josta se syöttö lähtee. Eli sitten se menee tällä, että tuolla lähtee liike, täältä tulee syöttö. Silloin sen jälkeen täältä lähtee liike. Niin tuolta tulee syöttö. Sitten täältä lähtee liike. No täältä syötettiin äsken, niin nyt syötetään täältä. Mutta täältä lähtee liike, täältä syötettiin äsken, ja nyt syötetään sitten täältä. Ja sitten saman tien. Niin se jatkuu vaan. Niin se jatkuu eteenpäin ja eteenpäin. Ja jonot vaihtuu itse asiassa näin. Eli ollaan niinku samalla puolella koko ajan, että nämä niinku jonot ei suoranaisesti vaihdu. Eli siis, tai puolet ei vaihdu, mutta nämä jonot täällä, jonot vaihtelee keskenään niinku pelaajia. Eli puoli ei vaihdu lainkaan. Eli tässä saatiin niinku semmonen suoraan syötöstä idealla, siis se, että liikutaan ja tulee syöttö ja veto, mutta vähän monimutkaisemmaksi koko touhu. Tämä on erittäin hyvä harjoite. Ja tosiaan tiedän, että tässä tulee hyvin mielenkiintoinen, että tämä on vähän erilainen kuin sitten se perinteinen malli. Ja kyllähän tähän toki saa sitten lisävirtaa sillä, että esimerkiksi kun täältä on tää eka tullut ja täältä lähtee, niin täältä lähtee syöttö, niin tämä koittaa saada sen kiinni tai jotain. Että tästä tulee pakki sen jälkeen. Se koittaa se katkaista tuon syötön, että tämä syötön pitää olla niin hyvä, että se menee perille asti. Ja sitten taas toisinpäin. Koko ajan voidaan käyttää kenttää hyväksi aika paljon. Ja toki tämä vaatii sitten. Ei tänne hirveästi pelaajia vaadi, että 8 niin
2, 4, 6, 8 pelaajaa, tästä tulee ihan hyvä harjoite. Mutta tämmöstä tällä kertaa, eli kiitoksia taas että katsoit tämän videon. Ja jos tykkäsit, pistä tuohon kommenttia tuohon alle ja klikkaa tykkää nappulaa ja vaikka Facebookissa, jos haluat, jos mielessäsi tämä on sen arvoinen. Todellakin olen asiasta kiitollinen, jos näin teen. Mutta joka tapauksessa, jos olet lukenut, tai jos et ole lukenut vielä mun e-kirjaa, niin käypä lukasemassa www.salibändivalmentaja.com. Sieltä ilmoittaudut tuohon uutiskirjeeseen, niin mä lähetän sulle e-kirja, jossa puhun sitten valmennuksesta yleensä salibändin osalta. Mutta tämä oli tässä. Mun nimi oli Ville Matti ja tosiaan salibändivalmentaja.comista. Nähdään taas. Moikka!